minuutteja ja alaspäin tunteja. Niin se kovin helpolla sitä punttia se pukkasee se, mutta ei se tahdo palaa ylöspäin. Se on palossa semmoinen yleinen ominaisuus, että ylöspäin se pyrkii. Rautakaupassa oleva poika osti niitä kauheat laatikolliset, kun kauppias osti ne suojavaatteena. Ja kun ne ei ollut suojavaatteita, kun ei ole luokkaa vaikka, niin se on tommoset merkit. Kaksi muistamista. Vesa, kun sulla on kamera mukana, niin sä saat tämmösen paidan, että sut nähdään. Se voi olla vähän reilu, mutta älä on pahoillas. Mitä, mä tälle mennä polttaa. Ja sitten täällä on toinen mies täällä takana, joka saa myöskin, kun lähtee lenkille. Tää on nyt rakennustyömaalle tarkoitettu näkyvä paikka. Niitä pisteitä kokeessa. No niin. Kauheesti sun tulla liikkeelle. Turkki palaa. Mut niin kun näette, niin kyllä se siellä pikkuhiljaa kärventyy. Mut määrätylainen aika silloin toimii. Se ideahan on, että silloin kun se palo lähtee käymään, niin se ihminen pitäisi saada nurin. Et se ei mene kasvoja kohti, koska pystyssä ollessa se tulihan lähenee koko ajan kasvoja. Vähän jo yrittänyt, mutta se on aika hyvin pala tuolle. Vähän nyt perkele päälle sitä pistää. Hei, siellä on sammuttimia, teette toimintakuntoiseksi, tulette sammuttaan. Aivan sama, käytättekö nestettä vai käytättekö CO2, mutta periaatteessa pyöritetään vaikka kaksi kierrosta sillä tavalla, että saa molempaa kokeilla. Porukalle riittää tuo yksi CO2, eli kun te tulette ja sammutatte. Älkää ruiskakko sitä, niin kun, jos mä nyt sanon sillä tavalla, kun te näette, että se liekki sammuu. Sammuttimella kun te tulette, niin saattaa olla, että tämä allas vaatii kiertämistä. Et se ei riitä, että tulee tähän ja painaa tohon noin. Vaan saattaa olla, että siinä täytyy vähän kiertää. Siellä kiertää putki sisällä, josta se nestekaasu virtaa, joka syttyy. Et olkaa varovaisia, se on ihan oikeeta tuulta, se polttaa. Mut se ei ole niin iso, että siitä tulee mitään semmoista terveydellistä riskiä. Lisää vaan. Lisää kaasua. Ei, se oli hyvä. Mutta niin kuin näitte, koville se ottaa. Joo. Ja ongelma on siinä, että kun se on pelkkää vettä, niin se on aika poika, se sammuttaa. Kuitenkin kaasupalo on pelkällä vedellä. Siinä kun saadaan pikkusen, siellä voi jossain vähän enemmän vaan. Koittakaa nyt sitä vielä, se on aika lailla loppu nyt jo. Täytyy sokkauttaa vielä pois ensin. Se voi olla vähän tiukka, kato nyt. Se on kaikki sammuttimet vähän tommosia plommattuja. Joo, mutta se on se, että en tiukkaa. Pitää kohon käy työkalusta, kun ettekö se kahvaa sama? Joo, pidä alakahvasta vaan kahvaa. Joo, niin mä pidän. Ei, etpäs pidä, kun yläkahvastakin sä pidät. No minähän sammutan tuossa tuomiossa. Eli siinä te näette nyt, mikä ero siinä on, kun sitä kolmantena käyttäjänä käytti, eli paine alkaa jo laskea. Kunnon aseet. Pitäisikö tällä kokeilla? Onneksi on tuolla lämmikäs tossa. Se on ihan hyvä tauko. Kyllä.
Tämä unta vaivaa. Tämä onkin vähän enemmän painetta kuin sorakille lähti. Sen takia siinä on kolme eri sammutinta. 8 paaria ja sitten on 8 paaria. Suojataan omat kädet, niin kuin näette, on käytetty. Pitää enemmän kastelee. Sammutuspeite kestää jumalattomasti työstöä tämmöisenä kuivana. Mut kun se kastuu, niin se on ihan kuin sanomalehtipaperi. Ihan saatana, se ratkee saman tien. Mut minkä takia se menee näin, niin sitä viedään, sen takia se pitää olla vähintään 120-180, sitä viedään jalan alla, kädet edessä, eikä ronkita. Meillä on se paha tapa, kun me mennään tähän lähelle, niin ollaanko me nyt siinä? Ja me katsotaan sen yli. En mä uskalla katsoa yli. Ihan suoraksi. Kädet eteen. Sulla on nytkin kädet koukussa. Niin. Ja siitä lasket nyt ihan rauhassa. Et heitä, laske. Ja sitten vedetään sun tuonne tiukalle. Ja sitten menet sinne ja vedät sen sieltä alapäästä pois siitä. Niin katsotaan, mitä sinne kädet. Kätteeni tosiaan pääsitte. Et siinä mielessä tämä osuus. Mä vähän huonosti näytin teille sitä peittämistä. Siinä no näytin näitä ihan hyvin. Koulutuksellisen virheen. Kätet suojaksi tavallaan silloin. Näin joo. Siitä pidät reunasta vaan kiinni, niin siitä se lähtee. Hyväpäs puistoa. Täytyy tulla tavallaan tuon toisesta suunnasta, mutta kun sekään ei ole niin mahdollista, niin tota... Joo. Tuo saa saavu nousi, palaa juuri.